Hei vaan kaikki Respawnin katsojat. Olemme saaneet toimitukseemme aivan massiivisen kokoisen pahvilaatikon, jossa on jonkinlainen sinetti. Lisäksi pakkauksen ulkopuolelta nähdään, että se sisältää tuotteen, jonka väri on Mystic Silver. Mitä ihmettä? Avataan ja katsotaan, mitä täältä löytyy. Nyt on jännät paikat. Laatikko auki. Se on tämmöinen suojakuori. Lisää suojusta ja jotain sinistä sieltä pilkottaa. Tähän tuo on. Viittaisi voimakkaasti PlayStation 4:lle julkaistavaan Spider-Man-peliin. Kurkataan. Täällä on tämmöinen pieni vetoketju yksityiskohta, jossa on Spider-Man-logo ja se näyttää olevan tämmöinen pyörivä versio. Toisella puolella on Spider-Man-tekstiä, toisella puolella tuttu hämissymboli. Kiintoisaa. Oh, löytyy! Oi oi, olipa yllätys. Oo! Oh, USB-tikku. On! USB-tikku! Wow! Onpa laadukkaan oloinen. Tää on tosi painava. Siis hämmentävän painava. Sellainen löyty. Pistetään vetskari kiinni. Osasto. Ja kyllä, sieltä löytyy jotakin. Oo, putkilo. Täällä on ilmeisesti jonkinlainen juliste sisällä. Kyllä. Konseptitaidetta. Rhino Boss Fight. Numero 361,000. Ja tää on Spider-Man-pelin, nyt jos sen verran spoilaan, niin tää on ihan näitä viimeisimpiä pomotaisteluja. Ja tää on kuva siitä, eli sitten kun pääsette joskus itse tähän saakka, niin huomaatte, miten cool. Ja toisella puolella myös siistinäköistä taidetta. Sitten löytyy Special Numbered Edition, 361,000 kappaletta, sarjakuva. Tää on siis totta kai tää on lehdistön arvio, tällainen. Miksi tämä nyt sanotaan? Press kamaa. Eli tämä on sarjakuva lehdeksi painettu kuvasto pelin konseptitaiteesta aivan selvästi. Tässä on siis kyllä pelin sisältöä konseptitaiteen muodossa sarjakuvataitolla. Erittäin huikee. Ja miten voisi sanoa jopa eksklusiivinen. Täällä on game key featuresit ja overview ja kaikki. Mitä toimittajan tulee pelistä tietää. Sitten homma vaan jatkuu. Löytyy Daily Bugle, Jailbreak, Raft Leaks, sanomalehti. Ja tää on tällainen jenkkikokoinen sanomalehti. Amerikan Yhdysvalloissa, jos ette koskaan ole käynyt, niin sanomalehdet on tällaisia pitkämallisia. Niin myös Daily Bugle näyttäisi olevan. Ja tämähän on siis sarjakuvista, Spider-Man-sarjakuvista tuttu sanomalehti, jota J. Jonah Jameson toimittaa, päätoimittaa. Suorastaan siisti. Ja tämä on täynnä myös tätä samaa propagandaa, jota itse pelissä näkee. Ja pelin etenemisen aikana voi katsoa näitä lehtimainoksia ja kaikkea mediaa New Yorkin kadulla. Ja ne kaikki päivittyy sitä mukaan, mitä Spider-Man tekee siinä pelissä. Eli erittäin siistiä. Sitten on Coffee Bean. Since 1962. Tämä on New Yorkilaiskahvila. Oi. Tämähän on ihan täynnä kamaa. Kangasmerkki, kyllä. Täällä on Peter Parkerin lehdistökortti. Näyttää hyvin samanlaiselta kuin kansainvälinen lehdistökortti. Download the media assets. Täällä on valokuvasatoa. Nää on oikeita niin kuin valokuvapaperille printattu Spider-Man kamaa. Ja tässä nähdään Aunt May ja Peter Parker. Sitten on luonnoksia, Peter Parkerin tekemiä luonnoksia, hämähäkkiasusta, kaikkea. Ihan sairaan hieno. Pakko myöntää, että onpa siisti. Subway Guide. Ja siellä kyllä on Brooklynin metrokartta. Erittäin
kutkuttava. Sitten ihan pahnan pohjimmaisena täältä löytyy vielä jotakin. Tää on joku magneetti. Joo, magneetti. Ja sisältö jatkuu. Löytyy New Yorkin kartta. Tai vain osa karttaa. Ja täällä on ilmeisesti joku salainen reitti. Taidaanpa ehkä tietää, mistä tässä on kyse. Saatte sitten itse, kun pelaatte peliä, niin tässä on teille vihje. Voitte itsekin tutkia tätä pysäytyskuvan kautta ja palaatte tähän sitten aina. Sitten, classified information. Siellä on toinen vihje. Devil's Breathiin liittyvää juttua. Siellä on selvästi tärkeä piste. Tuolla on toinen tärkeä piste. Tuossa puolella ei ole mitään. Melkoinen kattaus. Täytyy sanoa, että tämä on ehkä siistein lehdistökitti hetkeen, johon on törmännyt. Muistaakseni Batman Arkham, jossain Batman Arkham-seikkailussa oli yhtä paljon loottia ja yhtä monipuolisesti loottia aikoinaan. Mutta harvoin tulee missään tapauksessa näin paljon näin yksityiskohtaista kamaa. Kiitoksia tästä, kiitos seurasta. Muistakaa seurata meitä eri lähteissä. Facebookissa, Instagramissa, YouTubessa ja totta kai sit itse saitella myös. Eli näemme näissä kanavissa. Kiitoksia ja heippa!